No aika lailla yllätti, kun tämmönen suu auki tulee sieltä. Heti näin, että on päästä pikkusen kiinni. Ja koitin kietoa verkkoa ympärille, tarttua pyrstöstä kiinni. Kala sukelsi ja verkko löystyi. Ja ajattelin, että no nyt se meni. Sitten kelasin verkkoa ja ilmestyhän se siihen. Ja sain käden tuonne kiduksien alle ja tempasin jäälle. Pauli katteli, että nyt siellä on jotain isompaa kuin vesi, niin roiskuu. Ja paljonko tällä nyt sitten painoa oli? 10 kiloa 200 grammaa. Toisen vaan mukaan, perinteisen vaan mukaan 10,5, mutta se on vähän epätarkempi semmoinen perinteinen puntari. Ja keittiövaala on itse punnittu. Että ja pituutta oli? 92 senttiä pitkä. Ja tämä on ylivoimaisesti suurin kala, joo, mitä te olette tästä jalanista saa. Melkein 3 kiloa isompi kuin toiseksi suurin kala, mitä on saa. Unijärvestä. Tästä ei ole tullut ikinä lähennekään. 2,9 kiloa on toiseksi suurin kala, mitä on tänä talvena saatu verkolla. 55 milliseen verkkoon jäi. Mitäs luulette, kuinka pitkä verkkokalastuskausi nyt vielä talvella tässä jatkuu? No, mitähän se olisi? Maaliskuun loppuun. Niin, no joo. Riippuu vähän pakkasesta muuta. Niin, sitä kun ei koskaan tiedä. Mutta vappuna ei kyllä pääse. Ei. Niin kuin joskus. Mutta tämä Jalanti on tunnettu Kuhajärvi, ja on, taas tuli yksi todiste. Joo, kyllä. On tästä saatu ennenkin. Itse en muista, kuinka suuria paloja. 10 kiloa Kuhalle on ihan aika iso paino. Pauellekin se on jo iso paino. Oi, oi. Tämä rupeaa painamaan. Se on aika leveä toi. Ja isot evät. Iso silmäinen, ettei se silti tarvitse kovin hyvin nähdä. Ja mitäs tästä nyt olisi tarkoitus laittaa? No, fileetä. Fileetä sitä olisi tarkoitus tehdä, kun vaan saisi noin ruodot poikki, ne ei tahda oikein fileveitteellä mennä, mutta sahaa olen joskus ennenkin käyttänyt. Pienihampaisella sahalla ensin täältä selkäpuolelta veitsellä auki ja sitten kylkiruodot poikki ja sitten palastelee ja pakkasee. Osa syödään tietysti heti, tästä riittää tuommoinen 15 senttiä, siitä saa jo. Ehkä kala lientäkin tuosta ruodosta. Digillä. Digityy. Ei mikään näköislehti.